Väsyneenä kotiin päin, kassit käsissänsä näin, laahustaapi Sirkka Penttinen. Siivoo melkein päivittäin, siitä kyllä hetkittäin, muistuttaapi kivut käsien. Mutta kotiin päästyänsä suihkuun solahtaa, ja jotain vielä syötyänsä hetken nukahtaa. On Martti eilen lähtenyt jo metsä raivaamaan, ei varmaan kukaan tule tänne Sirkkaa vaivaamaan. Vaan miten jatkuu tarina? Kai se teitä kiinnostaa, voin melkein kaiken kertoa, ei mitään valheita. On Sirkka heti vauhdissa, ei päikä painaakaan, ja kaikki vaivat äskeiset pois pyyhittynä vaan. Melkein heti noustuansa laittaa kampauksen, pukee hameen kaapistansa minipituisen. On kohta valmis kasvojansa ihan pikkasen, laittaa kauas näkyy säihke korkokenkien. Ei snapsi pari pahaa tee, jos haluaapi fiilikseen, tuumaileepi Sirkka Penttinen. Kun karaokeen tänään menen taatusti jo yksikseen, mä kaikkiin vaikutuksen teen. Ja aivan totta tosiaan se täytyy tunnustaa, suosionsa hurjimman Sirkka tavoittaa. Käy laulu niin kuin tyhjä vaan ja lanteet keinahtaa, ja liike pienen hamosen miesten katset saa. Aika kotiin lähdönkin se koittaa aikanaan. On paras, että ehtisin sänkyyn tutumaan. Kun Martti tulee aikaisin vain kolistelemaan, mä aina silti toivoisin, tulis viereen vaan. Laittais kätens pyötärölle, kuiskuttelis siin. Koittais hiukan kuontaloita, rapsuttelis niin. Laittais kätens vyötärölle, kuiskuttelis siin. Koittais hiukan kuontaloita, rapsuttelis niin. Jo raukeana aukeaamu Sirkka Penttisen, on Marttiiki onnellinen, hyvän tuulinen. Mut kummastusta riittää vuoksi tanssikenkien, nuo jotka Martin salkusta just putos kolisteen.